pikkuhiljaa käynnistellään päivää. Tervetuloa kaikille katsastusfoorumiin 2016. Naamakarvotuksesta huolimatta mä olen edelleen Markus Backlund ja mut on pyydetty toimimaan tänään tämmöisenä yleisspeakerinä tässä tilaisuudessa sen lisäksi, että sitten iltapäivällä vetäydyn vetämään lajiseminaaria esteratsastuksen osalta. Päivä on alkanut jo aikaisemmin Stewardin koulutuksen merkeissä. Iso käsi kaikille toimihenkilöille, jotka ovat uhranneet lauantai-aamunsa jo koulutuksen nimiin ja jatkavat nyt sitten tässä foorumissa meidän kanssa lopun päivää. Tämän aamupäivän putken nimi on Ratsastajan polku huippu-urheilijaksi ja sen aloittaa ensimmäinen vieraspuhuja. Hän on Outi Aaressola, hän on liikuntatieteen tohtori ja tutkija kilpa- ja huippu-urheilun tutkimuskeskuksesta, joka näiden tutkimustöiden lisäksi toimii erilaisissa asiantuntijatehtävissä kilpa- ja huippu-urheilun kehittämisen parissa. Väitteli viime viikonloppuna nimenomaan urheilukoulutusta. Tervetuloa, Outi, ensimmäinen puhuja. Läpi, mutta että näette vähän minkälaista ajattelua
maailmalla on. Toi vasemmanpuoleinen tuolla harmaalla pohjalla australialaisten malli, se on tässä ihan muutama vuosi sitten oikeastaan siellä kehitetty edellisistä eteenpäin. Ja siihen on hahmotettu tämän huippupolun lisäksi sitten tämä harrastamisen polku ja liikunnallisen elämäntavan polku. Ja niin kuin näette, niin siinä huippuvaiheessa, missä se pyöräilijän kuva on, niin on sitten aika monia eri steppejä. Ja sitten tässä oikealla on tämä kanadalaisten LTAD-malli, jolla on jo vähän pidempi historia ja sitä on siellä hyvin monessa lajissa sovellettu. Ja esimerkiksi tämän kaltaisia ne voi olla. No, yhteistä niille malleille on se, että yleensä ne alkaa jostakin harrastamisen tapaisesta kuvauksesta, siirtyy kohti erikoistumista siihen lajiin ja sitten myöhemmin siihen lajin omistautumiseen ja panostumiseen. Ja mä vähän käyn näitä vaiheita tässä nyt läpi, semmoisia keskeisiä juttuja. Ja aloitetaan siitä harrastamisesta, ja mä otin myös tähän harjoitteluteeman. Vaikka mä oon sosiologi, niin törmään tosi usein näistä polkupohdinnoista tähän itse harjoitteluun, koska se tietenkin niin keskeinen asia urheilussa on, että no minkälaisen sen harjoittelun pitää olla ja paljonko pitää harjoitella. Kuinka moni teistä on kuullut semmoisen säännön, että tarvitaan 10 000 tuntia huippusuorituksen tekemiseen? Nostakaa käsi ylös. Ihan tänne korkein. Hyvä. Älkää laskeko vielä. No kuinka moni teistä, jolla on nyt käsi ylhäällä, niin on sitä mieltä, että se sääntö pitää paikkansa, niin nosta toinen käsi. Ihan rohkeasti vaan, että ei liity mitään nolaamista tai semmoista. Joo, aika moni. No, urheilussa se alkuperäinen sääntö on lähtenyt liikkeelle semmoisesta tutkimuksesta, joka käsitteli pianisteja. Sitten tutkimukset oli hirveän suosittu tämmöisen huippusuorituksen tutkimisen alueella ja sitä ryhdyttiin sitten soveltamaan muihinkin elämäalueisiin, myös urheiluun. Mutta urheilussa sitten tultiin vähän siihen hankalaan tilanteeseen, että no, et urheilun harjoittelu on vähän erilaista kuin pianonsoiton harjoittelu. Se on fyysisesti raskaampaa ja on eri asia esimerkiksi 5 tuntia päivässä soittaa pianoa kuin heittää keihästä. Ja sitten ryhdyttiin miettimään, että no, mitä tämä sitten urheilussa voisi tarkoittaa, niin päädyttiin sitten siihen, että no sen tavoitteellisen harjoittelun lisäksi myös tämmöinen leikinomainen tekeminen urheilussa tärkeää, se semmoinen kuin höntsäily, mistä puhutaan niin kuin arkikielellä. Mutta ei olla vielä aivan yksimielisiä tutkimuskentällä siitä, että mitä kaikkea lasketaan siihen 10 000 tuntiin ja onko se 10 000 tuntia ihan relevantti ihan kaikessa lajeissa. Mutta se on ihan hyvä tutkimus siinä mielessä, että se alkuperäinen tarkoitus oli nimenomaan osoittaa se, että urheilijaksi kasvamiseen tarvitaan harjoittelua, siinä ei ole kyse mistään synnynnäisestä lahjakkuudesta. No sitten usein pohditaan, että pitääkö keskittyä vain yhteen lajiin ja milloin päälaji pitää valita vai tarvitaanko monta lajia ja että jos vaan harrastaa yhtä lajia, niin voiko sitten tulla urheilijaksi. No me tässä tutkimuksessa, missä sen päätöstyöni tein, niin tutkittiin yläkouluikäisten lisenssiurheilijoiden urheilupolkuja ja meillä oli siinä 2,5 000 nuorta. Ja päädyttiin tämmöiseen tulokseen, että alakouluiässä 2/3 oli jo valinnut päälajinsa, mutta heistäkin yli puolet silti harjoitteli montaa eri lajia. Ja kaikista vastanneista tuo yli 70% harrasti useita eri lajeja. Eli minun johtopäätös tästä ehkä on se, että usein on niin, että huipuksi kasvavat kilpaurheilijat, intensiivisesti urheilivat nuoret on sellaisia, jotka lapsena ovat harrastaneet useita eri lajeja, koska ovat kiinnostuneita urheilusta yleensä. Se ei ole mikään välttämättömyys tai pakko, mutta usein se urheilusta tai kilpailemisesta kiinnostuminen näkyy sillä tavalla. Että en halua dikotomisoida tätä ajattelua niin, että pitää olla jompaa kumpaa, että useita lajeja tai vain yhtä lajeja, mutta usein näyttää olevan näin.
No sitten se ura siinä etenee pikkuhiljaa erikoistumiseen, ja siis sillä tarkoitetaan, voidaan puhua erikoistumisena yhtenä niin, että nyt alankin tätä ratsastusta harrastamaan, jätän jalkapallon ja huilun pois. Tai sitten sitä, että johonkin tiettyyn erikoistaitoon, vaikka lajin sisällä suuntaudutaan vaikka ratsastuksessa, mutta sitten johonkin tiettyyn lajin sen sisällä. No, mitä sitten erikoistumisesta tiedetään? No, laitan tähän ihan semmoisia perusperiaatteita, kun sekin keskustelu usein saattaa lähteä vähän erikoisille urille. No, erikoistuminen on kyllä edellytys siihen huippusuoritukselle. Että huippu-urheilussa on kyse erikoistaidosta. Ja silloin se vaatii erikoistumista, mutta sen ajoittumisesta ei olla kyllä tutkimuskentällä ihan yksimielisiä, että missä vaiheessa pitäisi ryhtyä erikoistumaan. Ja sehän riippuu myös siitä, minkälainen on se tietyn lajin järjestelmä on muuten, että se erikoistuminen ei ole suhteessa vain omien taitojen kehittymiseen, vaan myös siihen, ihan siihen sosiaaliseen todellisuuteen ja järjestelmään. No se tiedetään, että liian aikainen erikoistuminen altistaa myös fyysiselle ja psyykkiselle ylikuormitukselle, mikä johtuu siitä harjoittelupuolisuudesta. No sitten laitetaan itse, että liian myöhäinen erikoistuminen altistaa kyllä lapealle osaamiselle. Et se ei ole ihan optimaalinen urheilumenestykselle, mutta ehkä muille päämäärille. Että jos tavoite onkin, haluaisit ryhtyä vaikka ratsastuksen opettajaksi tai valmentajaksi tai luottamushenkilöksi tai on jotain muita haaveita sen lajin parissa, niin silloin voi olla ehkä hyvä, että tuntee sitä lajia vähän laveammin. No tässä sitten tässä meidän, mistä äsken puhuin, tässä yläkoululaisten urheilukoulua tutkimuksessa, niin tämä erikoistuminen näkyy kyllä ihan selkeästi, että suurin osa niistä tutkittavista 2500 nuorista harrasti yläkouluiästä enää yhtä lajia. Eli järjestelmä aika tiukasti ohjaa nuoria sinne yhden lajin harrastamiseen, vaikka tietenkään heillä, joilla ei ole urheilijatavoitteita, niin ei ole mitään syytä siihen erikoistumiseen. No sitten omistautuminen. Tästä puhutaan myös panostamisena tai tämmöisillä termeillä, mutta ehkä siinä keskeistä on ymmärtää, että tässä vaiheessa siitä urheilusta alkaa tulla elämäntapa, että se ei ole enää harrastus ja, tai joku tämmöinen erillinen osa-alue elämästä, vaan sitten aletaan ikään kuin muita elämän asioita katsomaan vähän niiden urheiluvitsien läpi. Että miten minusta voisi tulla urheilija ja mitä kaikkea se vaatii näissä muissa valinnoissa. Tämä omistautuminen näkyy ehkä kaikkein ilmeisemmin ja hauskasti tämmöisessä elämäntapalajeessa, jossa ollaan monella muullakin tapaa kuin vain urheilijana siinä yhteisössä läsnä. Ja siinä on paljon sellaisia kulttuurisia eri merkitystä. Mietittiin tuossa Eerokassa, että ehkä ratsastuskin voi olla semmoinen kuin osaltaan tämmöinen elämäntapalaji, että siihen liittyy se tallikulttuuri ja monia muita tämmöisiä asioita, niin kuin vaikka, tai samalla tavalla niin kuin lumilautailussa. Usein sanotaan, että lumilautailija tuntee kyllä toisen lumilautailijan. Mä en tiedä, miten teillä on, että tunnetteko nopeasti toisen ratsastajan, jos tapaatte jossain joukossa. Ihmiset nöyrittelee, että joo, kyllä tunnetaan. Eli se lajikulttuuri on silloin ehkä semmoinen, että siitä tulee helpommin tämmöinen elämäntapalaji kuin jossain toisessa lajeissa. Mutta sitten huipputekemisen kannalta täällä on vähän semmoinen kaksipiippunen vaikutus, että se lajikulttuurillahan on silloin hirveän suuri merkitys sille, että minkälaista urheilumenestystä siinä lajissa voidaan tehdä. Jos se lajikulttuuri on sellainen, että se tukee menestyksen tavoittelua, kunnianhimoista tekemistä, arvostaa sellaisia valintoja, niin silloin sillä on valtava merkitys siihen, miten hyvin sitä menestystä voi yksittäinen urheilija lähteä tavoittelemaan. Ja jos lajikulttuuri ei sellainen ole, niin silloin vaatii yksittäiseltä urheilijalta
hirveän suuren valinnan sen lajin sisällä lähteä ikään kuin yksin tekemään sen yhteisen kulttuurin kanssa valintoja. Eli silloin tavallaan voi ajatella, että tämä huippu suorittamisen kulttuuri ei ole vain niiden urheilijoiden kanssa, vaan ihan jokaisen asian siinä lajissa, jos halutaan tavoitella huippua. No, tämä omistautuminen, niin kuin sanoin erikoistumisestakin, niin on kyllä edellytyksen huippu-uran tekemiseen. Tämä on aika tärkeä nivelvaihe siinä uralla, koska se vaatii sitten sen, että heittäydytään siihen urheiluun ihan 100-prosenttisesti. Tätä omistautumista tämä ei voi oikein tehdä, niin tämä nyt vaan niin kuin 80% tässä omistautuu ja sitten 20% minusta jotenkin ihan jo johonkin muuhun tekemiseen. Eikä kannatakaan, koska silloin harvoin voisit saavuttaa niitä päämääriä, joita tavoittelee. Tämä usein vaatii myös ihan käytännöllisiä erityisiä ratkaisuja. Teidän lajissa varmaan ne tulee aika konkreettisiksi ihan niin kuin, hevosten suhteen ja sitten voi olla valmennuksen suhteen, ehkä pitää muuttaa ulkomaille tai ainakin toiselle paikkakunnalle Suomessa. Ja tämmöisiä niin kuin hyvin isoja ratkaisuja. Ja mitä sitten sen jälkeen tapahtuu, kun on heittäydytty siihen uran ja huipun tavoitteluun ja omistautumiseen, niin en mä ottanut tuolla laittamatta, kun näin TV-ohjelmaa, että Susanna Rahkamuhtakin on tulossa tästä väitöskirja-aiheesta ensi kuussa, jossa hän on olympiamitalistien kautta pyrkinyt hahmottaa tämän huipputekemisen menestyskaavan. Ja se koostui 6 seikasta, mutta mä en kerro mitä ne on, koska sitten me kuullaan se, kun se Susanna väitöskirja tulee esiin. Mutta suosittelen, kannattaa varmasti tutustua sinne, eiköhän sille sitten uutisointia tule. Se on joulukuun puolivälissä tilaisuus. No joo, nämä on niitä ehkä semmoisia niinku yleisiä vaiheita. Mutta kukaan urheilijahan ei tee omaa urheiluuransa sille, että minä tässä niinku keskimäärin urheilen tai että noudataan tässä jotain näitä yleistä polkua, vaan kaikilla on sitten se ihan oma polku. Ja mä ajattelen, että aika tärkeää on silloin, kun urheilijoiden kanssa ollaan tekemisissä, niin ymmärtää se, että se oma polku rakentuu niiden tärkeiden kokemusten varaan. Se ei rakennu sen 10 000 tunnin säännön varaan tai jonkun järjestelmän varaan, vaan sen varaan, että mitä kokemuksia mulla tästä syntyy? Onko ne sellaisia, että mä haluan jatkaa tässä lajissa mukana tai haluan tavoitella huippua tai haluan edelleen harjoitella ja tulla tänne huomennakin? Tuossa omassa tutkimuksessa hahmottelin niitä kokemusten lähteitä näin, että niitä syntyy siellä lajin urheilujärjestelmän sisällä tai parissa. Sitten ihan suhteessa siihen omaan kehityspolkuun, omaan kehittymiseen niin kuin henkilökohtaisena tarinana, sosiaalisiin resursseihin ja sitten muihin elämäntapoihin. Ja käyn näitä tässä lyhyesti läpi. No, tämä lajin urheilujärjestelmä, kerron kohta tuosta roolikuviosta. No, se on sinänsä tärkeä, koska siinähän tavallaan todentuu se, että olenko mä hyvä vai en, niin kun urheillaan suhteessa muihin ja ruvetaan hahmottaa sitä omaa paikkaa urheilussa. Ja mietitään sitten, että pystynkö menestymään ja mitä mahdollisuuksia minulla tässä on. Tässä on tuossa nuolikuvassa tutkimuksen, australialaisen tutkimuksen tulokset, joissa he tutkivat omia urheilijoita, siinä oli muistaakseni vähän yli 400 urheilijaa. Ja he katsoivat, että miten nämä urheilijat liikkuvat siinä lajin omassa kilpailujärjestelmässä. Ja siellä vasemmalla puolella on juniorisarjat,
paikallistasolta sitten kansainväliseen tasoon ja sitten täällä oikealla puolella kulkee aikuisten sarjojen lohko. Ja niin kuin näette, niin siellä ensin noin paksummat nuolet, että suurin osa joukkoa kulkee sieltä alhaalta juniorisarjoista ja sitten paksummat nuolet alkaa siirtymään tuonne aikuisten sarjoihin ja sieltä sitten kohti kansainvälistä huippua. Mutta paljon on liikettä edes takas siinä välillä ja monen suuntaan, mikä minusta hyvin havainnollistaa sen, että aina se ura ei mene ihan tässä pyramidimallissa, mikä usein monissa lajeissa on joku kilpailujärjestelmä, vaan siellä seikkaillaan vähän sinne tänne. Ja silloin on tärkeää, että se kilpailujärjestelmä on sellainen, josta aina löytyisi se seuraava steppi mennä kohti sitä, että voin taas haastaa itseni jollain toisella tasolla. No sitten oma kehittyminen. No siinä tietenkin tärkeää on useimmiten nuorille ja urheilijoille itselleen niin urheilutaitojen, lajitaitojen kehittyminen, miten se rakentuu. Ehkä meille muille on tärkeää huomata se, että ne syntyy hyvin monenlaisissa eri konteksteissa. Tässä on joku tyttökeino tuollaisessa heppakeinossa. No se ei varmaan se taito kauhean pitkälle kanna, mutta lapsena ne syntyy tämmöisissä leikeissä, mutta myös siellä nuoruusvaiheessa ja ihan siellä huipunkin kynnyksellä ne saattaa syntyä hyvin erilaisin tavoin. Et ehkä nähdään jossain kilpailussa jotain toisten suorituksia ja lähdetään sitten siitä miettimään sitä omaa tekemistä. Et se ei aina ole vain siinä omassa valmennustilanteessa tai harjoitustilanteessa. No sitten tämä urheilijuuden kehittyminen vaatii myös kokemuksia siitä omaa tasoa ylemmästä toiminnasta, mikä usein tarkoittaa sitä, että pitää päästä johonkin, jos kansainväliselle huipulle pyritään, niin sinne kansainväliseen ympäristöön oppimaan siitä, minkälaista urheilu on kansainvälisessä ympäristössä. Ja useinhan on niin, että nuorelle se vaikka joku steppi, että pääsen edustajaksi johonkin kansainväliseen kilpailuun, niin se on jo ikään kuin puoli vuotta, että ollaan päästy sinne kilpailuun. Se ensimmäinen kilpailu saattaa mennä ihan penkin alle, koska siellä vasta harjoitellaan sitä tekemistä ja sitä maailmaa. Mutta ne on tärkeitä kokemuksia silti. Ja aika tärkeää on myös se, että kun sille uralle sattuu tai polulle sattuu erilaisia epäonnistumisia, niin mitä niistä seuraa? Usein on niin, että kun tulee joku epäonnistuminen, niin silloin joudutaan tietoisemmin miettimään ja valitsemaan jotain, että no aionko silti jatkaa tätä ja tavoitteenko silti, että tämä nyt meni huonosti tämä kausi, niin sitten sitä uraa eteenpäin. Jos se ura etenee hyvin, niin sehän näyttää niin ulkoisesti, että no nyt tämä menee hienosti. Hienosti kulkee askelmalta toiselle, mutta voi olla, ei välttämättä ole, mutta voi olla, että silloin ei ehkä tulla edes ajatelleeksi sitä, että onko tämä nyt ihan oikeasti minun valinta vai ajelen niin kuin mä tässä vaan mukana. No sitten nämä sosiaalisiin resursseihin liittyvät kokemukset. No perhe. Perhe on monilla, hyvin monesti katsoo noita tutkimustuloksia huippu-urheilijoista tai kilpaurheilijoista, niin heillä on ollut sellainen perhe, jossa on ollut lajin harrastajia tai lajin toimihenkilöitä, tai siinä on arvostettu kilpailemista tai tämmöistä niin kuin tavoitteellista tekemistä perheessä. Ja sitten siinä perheessä on ehkä yhdessä urheiltu. Ja sehän on tietenkin aina näin iloisissa tunnelmissa, niin tässä kuvassa monta sukupolvea keskenään tekemässä. No, mutta se ei aina tarkoita sitä, että siellä perheessä täytyy olla niin kuin sitä varsinaista lajia tekemässä, vaan se on hyvin semmoinen niin kuin monisyinen vaikutusympäristö. Ja jos siellä lapsena siellä perheellä on tärkeä kasvatusrooli siihen lajiin tai siihen urheilemiseen,
niin myöhemmin uralla siitä perheestä tulee sitten tärkeä tukijoukko. Ja henkisen tuen lisäksi sillä perheellä on hyvin usein aika iso taloudellinen merkitys, varsinkin siinä vaiheessa, ennen kuin päästään sinne itse ihan huipulle ja ollaan vasta tavoittelemassa sitä ja ei ehkä olla vielä ihan niiden kaikkien tukien ja sponsorirahojen piirissä. Ja voin kuvitella, että varmasti teidän lajista se taloudellinen kysymys on aika iso. Ja silloin ehkä on niin kuin hyvä miettiä, että kun sitä lajin huippu-urheilua haluaa viedä eteenpäin, niin siitä tulee helposti myös niin kuin perheelle tärkeä valinta ja vaatii perheeltä jonkinlaista omistautumista. Että se yhteistyö sen urheilijan koko perheen kanssa on aika tärkeää. No sitten ystävät on siinä mielessä urheilussa tärkeä porukka, että no sen lisäksi, että ystävillä on niin kuin monenlaisia merkityksiä, mutta kilpaurheilijoilla se on myös sellainen vertaisjoukko, joka tekee niitä samanlaisia valintoja, joita nuoret itse joutuvat sillä polullaan tekemään. Eli vaikka polku on jokaisen oma, niin siihen liittyy sellaisia yhteisiä valintoja, joita moni muukin jakaa. Urheilussa tämä vertaisjoukon merkitys on aika erityinen, koska he ovat usein myös kanssakilpailijoita. Ja sen kanssa sitten joudutaan elämään. Ja sekin vaatii ehkä usein sitten aikuisilta ja sitä muissa lajissa toimivilta sellaista ymmärrystä siitä, että millä tavalla niitä ystävyyssuhteita voi rakentaa ja sitä sosiaalista resurssia ystävistä muodostaa. Kilpaileminen voi sitten jäädä siihen kilpailuun ja muuten sitten ollaan kanssa sisaria ja veljiä. No sitten valmentajat on tietenkin resurssi monella tapaa. Monillehan valmennussuhde on semmoinen tärkeä ihmissuhde, joka on ehkä sitten jo heti vanhemmista seuraava silloin, kun tehdään pitkäjänteisesti pitkään yhdessä töitä. Valmentajan tärkein tehtävä on tietenkin sen kehityksen edesauttaminen ja silloin valmennusosaaminen on aika ensisijaista. Ja huipun tavoittelussa se valmennusosaaminen voi olla, että joudutaan hakemaan sitten aina vähän kauempaa kuin se, missä se oma polku on lähtenyt liikkeelle. No, sitten on vielä nämä odottamattomat elämäntapahtumat. Urheileminenkin on ihan vain elämää ja kaikenlaista sattuu. Ja itse kun haastattelin tuohon omaan tutkimukseeni niitä nuoria urheilijoita, niin jotenkin havahduin siihen, että se on kyllä ihan uskomatonta, mitä kaikenlaista todella sattuu. Että ennen niitä tärkeitä valintakisoja voi tulla joku allergiakohtaus ja startin sijaan sitten saadaankin ambulanssikyyti ja, tai sitten valmentajalle tapahtuu jotain tai kisapaikka onkin tulvan peitossa, kun saavutaan paikalle tai joku perheenjäsen on voinut kuollakin ja siitä syntyy sitten tietenkin semmoisia pitkiä jaksoja, jolloin se urheileminen ei ole ihan pääasia. Ja näistä ja siitä itse urheiluurasta aiheutuu se, että siitä menestyspolusta hyvin harvoin tulee mikään lineaarinen nousujohteinen suora. Vaan sinne sattuu niitä ylämäkiä ja alamäkiä. Ja niiltä urheilutoimijoilta vaaditaan varmaan aika paljon semmoista sinnikkyyttä ja siitä urheilijalta itsestäänkin ymmärtää, että se tehty työ kantaa tulosta sitten joskus vähän myöhemmin. Et jos mä nyt tätäkin kuvaan ja katson, niin mä ajattelisin, että ehkä jos laitetaan vaikka tästä poikki, ja ollaan täällä kohdassa menossa,
niin saattaa ehkä tuntua vähän synkältä, että oltiin jo kerran tuolla vähän paremmilla sijoilla, tultiin alaspäin, päästiin taas ylöspäin, ei päästykään ihan siihen, missä silloin oltiin, ja taas ollaan tulossa alaspäin. Tai sitten jos ollaan tässä kohtaa menossa, että ei hyvänen aika, vuosia on jo kulunut, ja mä oon ihan samassa pisteessä täällä, kuin olin täällä. Mutta niin kuin näkyy, niin sitten se ura siitä sitten pikkuhiljaa tässä jatkaa kulkua tuonne kohti huippua ylämäkien ja alamäkien kautta. Ja tämähän tietenkin vaikuttaa sitten monet muutkin sellaiset seikat, niin kuin terveysasiat ja sellaiset. Ja mä ajattelisin, että ehkä teidän lajissa on niin kuin mahdollisuus vielä armollisemmin suhtautua siihen uran kulkuun, kun ehkä se uran loppuvuodet ja päättyminen ei häämätä siinä ihan niin lähellä sitä uran alkua jossain toisessa lajeissa. Kannustan semmoiseen niin kuin luottamiseen siihen, että kun töitä tehdään ja ratkaisuja pyritään etsimään, niin se menestys sieltä sitten joskus tulee. No sitten viimeinen dia. No mitä sitten, jos se menestyspolku ei ole? Jos se kärpunä ei vaan sitten ikinä lähde nousemaan. Mä yhdessä toisessa projektissa haastattelin valmennuspäälliköitä. Ja yksi valmennuspäällikkö kertoi mulle näistä lahjakkaista nuorista urheilijoista, että kun he niillä lahjoillaan pääsee sinne 25 asti, ja sitten he havahtuu siinä kohtaa, että voi hitsi, että olisi pitänyt tehdä vähän kaikenlaisia hommia, että mulla olisi mahdollisuus jatkaa tätä uraa ja tavoitella menestystä. Mutta he ei ole niitä töitä tehnyt. Ja sitten kysyin häneltä, että no mitä käy niille, jotka on tehnyt ne kaikki työt, ja vaikka sen 10 000 tuntia ja päällekin, ja josta ei tule koskaan mitään. Ja hän sanoi minusta hienosti, että teistä tulee hyviä urheiluihmisiä. Silloin kun siinä lajissa on saatu olla mukana ja on saatu kasaan niitä hienoja kokemuksia, joista äsken kerroin, niin heistä tulee hyviä sen lajin toimijoita. Ja lajikulttuuri vaatii kyllä ihan kaikkia niitä toimijoita sen lajikulttuurin ylläpitämiseen. Joten ajattelen, että aika tärkeää on silloin kunnioittaa ihan jokaisen osallistumista, huolimatta siitä, toteutuuko se menestyspolku vai ei. Kiitos.